Siihen tiedät sen tunteen, kun tekisi mieli kysyä, mutta ei oikein kehtaa. Tekisi mieli kysyä jostakin asiasta joltakin vähän viisaammalta ja enemmän ymmärtävältä, että mitenhän tämä asia oikein on. Mutta kun samalla pelkkää vähän niin kuin nolaavansa itsensä, ettenkö minä mukaan tätä tajunnut. Tiedät sen tunteen. No, Pietari, Matteuksen evankeliumi luussa 18, taitaa olla vähän samanlaisessa tilanteessa ja samanlaisen ongelman edessä, kunhan vain kehtaisi kysyä. Toisaalta Pietari oli kyllä tosi nopea. Hän reagoi asioihin äkkiä ja joskus avasi suunsa enempää harkitsematta. Se käy ilmi, kun Raamattua lukee. Aika mielenkiintoinen kaveri muuten. No, mikä sitä Pietaria vaivasi? Hän meni Jeesuksen tykö ja sanoi Jeesukselle, että kuule, sanopas nyt. Jos minun veljeni yhä uudestaan tekee väärin minua kohtaan, niin kuinka monta kertaa minun on annettava sille anteeksi? Ja luulen, että Pietarin kohdalla tuo kysymys nousi ihan todellisesta tilanteesta. Hänellä oli joku hankala ihmissuhde. Joku kaveri, joka tölväsi aina vähän päästä. Ja Pietari oli jo etukäteen miettinyt, että vieläkö minun pitää tuolle antaa anteeksi. No, Pietari halusi kuitenkin varmistaa asian, ettei tulisi nolanneeksi itseänsä. Ja niinhän tuohon kysymykseen jatkoksi, aivan kun heitti Jeesukselle valmiin vastauksen. Ja ehkäpä vielä sellaisen vastauksen, johon odotti, että Jeesus sanoi, että no kyllä, se tämä riittää oikeastaan jo aika hyvää. No, Pietari sanoi, että kuinka monta kertaa pitää antaa anteeksi? Ihan peräti 7 kertaako? Mitä Jeesus vastasi? Ei 7, vaan 77 kertaa. Siis aivan älytön vastaus. Kaveri loukkaa sinua, rikkoo sinua vastaan. Ja sinun on käytännössä annettava aina anteeksi. Kyllä Jeesus asetti tuossa kohtaa rimaa tosi korkealle. Toisaalta ehkä niin korkealle, että sitä meidän ihmisten on todella vaikea ylittää. Mutta se kertoo kuitenkin siitä asenteesta, mikä meillä pitäisi olla. Toinen toisiamme kohtaan. Annetaan anteeksi. Kyllä minäkin tiedän, kuinka vaikea se anteeksi antaminen on. On minuakin loukattu monta kertaa niin verisesti, että tuntuu, että kerta kaikkiaan. Mutta kuitenkin sen pitää löytyä meistä, ennen kaikkea meistä kristityistä, se asenne, että annetaan anteeksi. Miksi semmoinen anteeksi antaminen on niin tärkeää? No ensinnäkin siksi, että se vapauttaa meidät itsemme. Se on se. Ehkä se ykkösjuttu. Ja toiseksi, vapauttaa se sen toisenkin osapuolen. Ja kolmanneksi, se on sitä elämää, johon Jumala on meidät kutsunut. Elämää anteeksi antamuksessa. Hän on anteeksi antavainen ja laupias ja odottaa, että mekin olisimme. Mietipä sitä. Mukavaa perin.